No niin, nyt on käynyt. Käsi? Käsi. Hep. Sitten kaksi. Normaali. Ai noin, niin normaali. Joo. Sitten oikea käsi. Se on 50 sama. Oikea käsi 150. Ja siitä. Seitsemän. Sulla on 10 sekuntia aikaa tehdä tuota. Sä voit tehdä tolla vaikka uusinta. Teille sille. Sä aloitat alussa. 10 sekuntia on aikaa siinä välissä. No niin. Tämä on tiukka paikka. Onko sinulla tarpeeksi jauho?
10, 12, 13, 14, 14 sekkaa. Sillä kädellä. Sama juttu. Joo, 10 sekkaa kahuilla. 14 pääs. Sehän on riittää. No niin. No siitä. 4, 7, 9 ja hei, 14 pääsit läpi. Eikö se riitä? Eikö se ole 13? No se on, niin silloin se on usein. Niin. No niin. 14 sekkaa. Joo. Se on loistava.